5, 4, 3, 2, 1, ajo! Ja nypyltä mennään suoraan. Hieno, lähtee oikealle. Hyvä. Ja sieltä lähtee pikkunypyn jälkeen vasenta. Ja pikkunypyn jälkeen lähtee vasenta. Jatkuu oikeeta. Ja yli. Ja yli. Ja sitä lähdetään oikealle. Ja lähtee vasen, lähtee vasen, lähtee vasen, vasen, vasen. Hyvä. Mennään oikealle. Yli. Ja vasemmalle. Sieltä vasenta. Hyvä. Ja yli ja lähdetään tokan jälkeen vähän vasemmalle. Ja sitten mennään oikealle. Sieltä mennään oikealle pikkunypyn yli. Ja mennään vasemmalle. Hyvä. Jatketaan oikea. Sieltä vasemmalle. Hyvä. Mennään oikealle samanlainen. Ja vasemmalle. Vasemmalle siitä. Ja oikealle pikkunypyn yli. Joo, hyvä. Ja sitten taas vasemmalle loiva. Ja yli. Sitten tullaankin huomioon. Tiukka vasen, viestimerkiltä, viestimerkiltä, tiukka vasen. Vasen serpo, viestimerkiltä. Siitä. Jatkuu, jatkuu. Hyvä, hyvä. Ei hävetä. Joo, lähtee oikealle. Hyvä. Ja yli. Ja vasenta. Ja oikeaa. Pikkunypy yli mennään, sitä lähdetään vähän oikealle. Mennään oikealle, heti perään vasen, heti perään vasen. Hyvä. Ja jatkee oikee. Ja yli. Hieno. Valtion mutkan merkki oikea, valtion mutkan merkki oikea. Hyvä. Ja vasemmalle. Ja sieltä lähdetään vasemmalle ylös, vasemmalle ylös. Hyvä. Jatku oikee. Ja yli ja oikee ja oikee oikee oikee. Hyvä. Ja jatku vasen. Hyvä. Hieno. Näyttäis voivaa vasenta nypyn jälkeen. Sitten mennään yli. Öp. Vasen, vasen, vasen. Hyvä, hyvä, hyvin otit pois. Ja oikee. Mennään yli. Pikkunyppy, että tää viikkaa vähän vasenta. Mennään pikkunyppy vähän oikee. Vasen, mitä näkee. Niin. Nyppy ja lähetään vähän oikee. Joo, oikee, oikee. Ja oikee. Heti vasen, heti vasen. Hyvä, ja nyt yli laita oikealle. Jatketaan vasemmalle. Sumppaa vähän. Hyvä. Hyvä, mennään vaan oikealle lähtee. Oikealle. Ei tiedä vielä. Joo, jatkuu vasen ylös. Lopussa yli. Ja nyt oikealle. Sitten tulee 90 oikea, 90 oikea. Talo ja paali oikea ulkomutkassa. Hyvä. Hyvä. Sitten näkyy natsa. Nyt on tiukkaan valtion mutkamerkki ja kaikkea. Tiukka serpo vasen, tiukka serpo vasen. Ja vasemmalle mennään. Ja mennään oikealle. Oikea. Ja vasemmalle. Hyvä. Mennään vasemmalle ylös. Jatketaan oikealla. Hyvä. Vasen yli. Hyvä. Ja tiputtaa oikealle alas. Ja sitten on huomio ja viestimerkki. Vasen, tiukka vasen, tiukka vasen siitä, tiukka vasen siitä. Hyvä. Oikealle nypyn yli. Ja oikealle jatkaa. Sitten mennään vasemmalle taas nypyn yli. Hyvä. Ja samanlainen vasen. Nyt on tiukempi perään.
Hyvin otit, hyvin otit, hyvin otit. Ja oikea, oikea, oikea. Hieno ilma. Jatketaan oikea. Ja sit nypy yli ja mennään vasemmalle. Mennään yli. Sit on natsat vasen, natsat vasen. Hyvä, ja oikea. Hypyn yli mennään loivaan vasenta. Hypyn yli mennään oikealle. Ja yli ja lähdetään sieltä vasemmalle. Hyvä. Yli ja linjojen mukaan mennään vasemmalle. Loivaa, loivaa. Huomio, tää on lisähuomio. Maisemointi oikea, maisemointi oikea. Hyvä. Vasemmalle mennään. Hypy yli mennä oikealle. Hyvä. Ja vasenta perään. Ja sitten oikeaa. Ja vasenta. Hyvä. Ei hävetä. Ei hävetä. Helvetin hieno. Ja oikea perään tuolta. Oikea, oikea. Nyt on hyvä tatsi. Jatketaan tähän malliin. Ja yli mennään siitä. Siitä lähdetään hypy yli vähän loivaa oikea. Hienoa. Nyt on pikkunyppyy ja vasenta loivaa. Pitkää. Ja jatkuu oikea. Oikea. Ja nyt tullaan huomioon. Loivasilta oikea, loivasilta oikea. Tämän näet tässä. Loivasilta oikea. Ei mitään erikoista. Ja vasenta. Hyvä, vasenta. Sitten tuli valtion mutkan merkki oikea ja 90 samassa. Oikea 90, oikea 90. Ulkoreunassa on talo. Hyvä, mennään, mennään. Oikein hyvä. Nyt mennään. Ja nypyn yli ja lähdetään loivaa oikeaa, loivaa oikeaa. Ja sieltä lähdetään vasemmalle, en tiedä, vasemmalle johon sitten. Ja oikeaa. Vasen ja vasen, vasen, vasen ja sitten tulee oikea maalin jälkeen, oikea maalin jälkeen, vauhtii pois. Hieno ilma. Taas oli ehjä suoritus. Hieno. Hyvä. Hieno. Se tykkäs varmaan. Ai, ai, ai. Nyt on hyvä tatsi tänään. Joo, ei tule pyörätä vähänkin.